Morjens! Moi! Pitäis lähteä hyppää lentokoneeseen. Vissi. Oliko ihan yllätys, että mitä tehdään? Oli. Nonni, millä fiiliksellä? Laitaa kuvaa! Kyllä! Jännittääkö vielä yhtään? Nonni. Kyllä, minä olisin kuvassa, no niin, kiva. Kyllä, ei mitään, mennään katselemaan maisemia pian. Mimmosta se oli? Hyvää! Kannattiko lähteä? Kannatti! Ei ollut yhtään niin pelottavaa. Hei, onneksi olkoon ekas laskuvarohypystä. Jee! Yeah. Sanois kavereillekin terveiset ja kiitokset. Kiitos! Opp! Ei se oikein. Onneksi olkoon. Kiitos. Liidon vielä tuolle. Pistetään samaa hintaa, niin vähän kauemmin.